Kytönen Motorsport on ottanut osaksi toimintaansa näiden Enduro-safarien järjestämiset, jos teillä on kaveriporukalla tai työporukalla tarkoitus pitää hauskaa, niin tämä Endurohan olisi semmoinen, ja Enduro-safari semmoinen niin kuin hauskanpidon paikka. Tämä on mukavaa ja myöskin tietysti tietyssä määrin haasteellista tämä Enduro, ja tästä on kiva nauttia täällä Jämsän seudulla, missä meillä on tosi hyvät olosuhteet sen järjestämiseen, mutta tarvittaessa me tullaan vaikka eri puolille Suomeen teidän luo. Meillä on käytössä huippukalusto ja oppaat, ja tämä tehdään turvallisesti teidän ehdoilla, jaetaan tarvittaessa sitä porukkaa, ajellaan teidän alujen ja taitojen ja kuntonne mukaan, niin keskimäärin semmoinen 4 tuntia päivässä, ja käydään välillä vähän makkaraa paistamassa tai syömässä, ja siitä jää kaikille hyvä muisto ja hauska päivä. Tervetuloa kaikki mukaan safareille.